Tuossa niinku General takas tässä. Moi moi! Tällä kertaa puhun siis hieman virtuaalitodellisuuslaitteesta ja lähemmin sillä, miten saa hyötykäytettyä PC:n ja vanhan puhelimen. Tai tässä tapauksessa, koska tuo minun puhelin ei toimi, niin Android-padin siihen, että Linux VR-nimisellä softalla siirrät pelikuvan pädiisi ja siinä toisella Android-puolen softalla siirrät taas niiden kiihtyvyysantoroiden tiedot taas PC:lle, jolloin ohjaat kätevästi hiirtä. Ja tämä toimii tietenkin sellaisissa peleissä, jossa hiirellä pystyy ohjaamaan tuota näkökulmia. Kuten aikaisemmin jo kerron, tarvitset siitä mielellään puhelimen ja VR-lasin. Itse käytän tuota padia, jolla pystyn näyttämään, että tämä homma toimii, ja tämä onkin niin sanottu Proof of Concept video. Tämän videon tarkoitus antaa sinulle neuvoja tai vinkkejä, miten hyötykäyttää VR:ään kykenevä puhelin ja VR-lasit ja PC-kone. Jotta tämä homma toimii, puhelimessa pitää olla Tethering-tuki, jos haluat tuon USB-kaapelin kautta ottaa yhteyttä. Mielellään mahdollisimman suuri resoluutioinen näyttö, gyroskooppi sekä kiihtyvyysantura. Ja itse PC:lle tarvitset Linux VR-ohjelmiston linuxvr.comista, lataa serverin sieltä ja Android-puhelimelle tuo Android-version tästä softasta. Siitä löytyy 2 versiota, maksuton versio, joka on muuten toimiva, mutta se katkaisee yhteyden kerran 10 minuutissa ja sen saa aina takaisin päälle, joten se käy siihen hyvin, että saat katsottaa, onko tämä homma sinun juttusi. Ja sen jälkeen ei tuo softankaan hinta mikään järkyttävä ole, vajaa 9 €. Niin kyllä se sitten kannattaa, jos tästä sellaista hyötyä saa. Aloitetaan siis kytkemällä nuo laitteet kuntoon ja näytän pikaisesti, miten tuo Euro Truck Simulator 2 pelissä tuo hiiriohjauksella systeemi toimii, joten ei mitään muuta kuin jatketaan. Käynnistä ensin Linux VR-tietokoneellasi ja valitse joko Wi-Fi tai USB, eli tapa, jolla olet Android-laitteessa kytkenyt koneeseesi. Itse valitsen USB-moodin. Tämä on myös nopeuden vuoksi se, mitä Linux VR suosittelee, mutta mikäli VLAN toimii, niin sehän on helpompi, silloin vapaudut kaapeleista. Käynnistä softa Android-laitteessa. Kun Tethering-moodi ei ole päällä, niin USB Connected sijaan lukee Tap to Activate. Tämä vie sinut sopivasti valikkoon, josta otetaan internetyhteyden jakaminen USBn kautta päälle. Ja USB-detektorit pitäisi syttyä, ja näet softan päävalikosta sopivasti Android-laitteesi IP. Ja se syötetään PC:n softaan kohtaan, set IP. Tämän jälkeen käynnistät molemmat softat, ja yhteys pitäisi toimia. Elikäs tässä näin pikaisesti katsottuna tämä on nyt kiinnitetty perushiirimuotoon Android-laitteessa, kuten näet. Päät sitä heiluttaa, niin katse kääntyy. Näin. Eli tässä oli pikainen teknologiademon tapainen tuosta Linux VR:n ja Androidin yhteistyöstä käyttäen USB-kaapelia ja Tethering-moodia. Kyseinen homma on pikaisesti toimiva, mutta varmasti vaatii paljon säätämistä tämän jälkeen. Mutta kuitenkin näin. Pystyn kuitenkin näyttämään ja toivon mukaan päästämään sinutkin oikealle polulle tämän kanssa. Ei sen ihmeempää, jos olet onnistunut saamaan tämän toimimaan ja olet tehnyt siitä myös mahdollisesti videon tai mahdollisesti jopa kirjoittanut blogimerkinnän tai vastaavan, niin laita mulle viestiä siitä, niin laitan sen tähän videon mukaan. Ja ei mitään muuta kuin tällä näin. Tämä oli siis pikainen Proof of Concept-teknologia demosysteemi, millä tuo saa toimimaan tuossa mouse-moodessa on tietenkin ongelmana se, että se on hiirtä liikuttaa koko ajan ja se aiheuttaa pientä tärinää, mutta jos se nyt lähtee toimimaan, niin se on hieno juttu ja ei mitään, se on General takas, kun lopettaa tältä erää ja ei mitään muuta kuin pelataan kun tavataan. Moi moi!